So I've made a couple of reactions to the Finnish satire show Puttaus, and I'm going to be doing that again today. Looking at this one, this is Trump, Obama and Kim Jong-un. So I've watched a couple of videos, as I mentioned, and they've been very funny. I love satire. I think it's a good way to like find out about the humour of a country and see their takes on like situations that are taking place. In this context, it's political, of course, so this should be funny. Again, I've watched one with Trump before. It's been like very good impression, but the comedy and satire has been great as well. So let's watch this. Meksiko maksaa muurin, tintan tan tan tallalle. Meksiko maksaa muurin. Playing with Lego as well, building a Lego wall. Fred, hei. Ai, niin kiitti. Kiva kun tulit auttaa mua näiden neuvotteluiden kanssa. Mulla on ollut tosi kiire, niin kuin huomaat. Minun nimeni on edelleen Barack Obama ja totta kai mä tulin. Tämän päivän neuvottelut ovat erittäin tärkeät. Mä tiedän. Kenenkään muun mielestä kuin mun mielestä nämä neuvottelut on tosi tärkeät. Mä tiedän. Mitäs nämä neuvottelut koskikaan? Pohjois-Koreaa. Aha. Vaikka heidän maansa on meidän näkökulmasta erittäin primitiivinen, niin me emme halua loukata tai tuomita heitä. Mä en ole koskaan loukannut ketään. Jos joku on joskus loukkaantunut jostain mun jutusta, niin se on todennäköisesti ollut varmaan joku rumanainen. Tai mies, jonka vaimo on rumanainen. Tärkeintä on olla provosoitumatta ja pysyä viileänä. Kukaan ei ole yhtä viileä kuin mä. Mä oon viileän kissa näillä kujilla. Sä voit vaikka haukkua mun äitiä rumaksi apinaksi ja mä en loukkaannut. Kokeile. En mä halua haukkua sun äitiä. Älä haukku siinä mun äitiä rumaksi apinaksi. Kun juuri tästä minä puhun. No, mut kato. Mulla ja Kim Jong-unilla ei ole mitään yhteistä. Paitsi, että meillä molemmilla aikaisesti Kaikilla ihmisillä on jotain yhteistä. Ei meillä. Hän on pulska. Minä yllättävänkin solakka. Hän on diktaattori. Minä taas rakastan vapaata lehdistöä. Häntä vihataan kaikkialla maailmassa. Mua taas rakastetaan kotona ja muualla. This is actually, like, again, very good. The impression is great of Donald Trump, the mannerisms and things like that, even the eyes. The set here is quite good, him building a Lego wall, showing like his like lack of intelligence and stuff, being more kid-like. But the things he's actually saying, it feels like things that Donald Trump would actually say as well. Like being truthful in the way he is. Very good observation. Ja kaiken lisäksi hän on täysin harha. Kun taas minä. Mä oon ehkä vähän liiankin jalat maassa. Hashtag vilpitön Donald. Etteköhän te tulee oikein hyvin juttuun keskenänne. Itse asiassa, herra presidentti, meidän vieraamme onkin jo täällä. Pohjois-Korean johtaja, kansallisen puolustuskomission puheenjohtaja ja Pohjois-Korean seksikkäin mies vuodesta 1994 eteenpäin, Kim Jong-un. Kim. Upeaa, että pääsitte paikalle ja... The big red button. Hei, mullakin on tommonen. Mulla on vaan paljon isompi. Excellent. Herrat, jos laitetaan nämä kuitenkin heti pois. No niin, koko maailma odottaa, että maiden väliset jännitteet saataisiin laskuun. Jos aloitetaan teidän vaatimuksista, mitä Pohjois-Korea haluaa? Me haluamme, että USA lakkaa uhkailemasta meitä sotilaallisilla iskuilla! Se on hyvä alku. Donald? No mä en nyt ihan suoraan sanottuna muista, että mitä me halutaan. Mutta mä voin kertoa, että me halutaan sitä todella paljon. Että he luopuvat. Me halutaan, että Etelä-Korea... Pohjois-Korea luopuu lihansyönnistä lokakuuksi. Ydinaseistaan. Että luovutte ydinaseistanne ja alatte tehdä meille matkapuhelimia ihan tajuttoman halvalla. No niin, tässä on hyvä alku neuvotteluille. Mut tehdään yksi asia selväksi. Amerikalla on tosi paljon ydinaseita. Teillä on ehkä yksi. Mutta se meidän yksi on parempi kuin
teidän kaikki yhteensä. This Sen impression, lisäksi, man. että se meidän pystyy tuhoamaan teidän koko maan. Se osaa myös golfata ja säveltää operoita. Kuka tota muka uskoo? Minun koko kansani uskoo. He myös uskovat, että minä osaan lentää. Ja vaikka he näkevät nälkää, he ovat silti sitä mieltä, että minä olen paras johtaja, joka heillä on ikinä ollut. Pitääks toi paikkansa? Valitettavasti kyllä. Eiks lehdistö sano tohon mitään? Heillä on vain yksi lehti ja se kirjoittaa mitä hän haluaa. No eiks oppositio sano tohon mitään? Meillä oppositio istuu vankilassa. Ja he ovat itse sitä mieltä, että se on heille ihan oikein. No eiks sun It's actually vaimo true. sano tohon mitään? Kuka heistä? Minulla on 9. Muista, me emme tuomitse, Kaikki tuo ja 9 vaimoa! vaan rakentavasti He's kritisoimme. jealous. Ja sinä ihmishirviö haluat tuhota noin upean maan yliohjuksilla! En ole And you're just koskaan gonna sanonut think näin. like that. Miksei kukaan kertonut mulle, että Pohjois-Korea on noin ihana maa? Ei se olekaan. Ei olekaan! Se on ihan kamala maa! Minä haluan asua Pohjois-Koreassa. Minä haluan asua Yhdysvalloissa! Anteeksi, mitä? Pohjois-Korea on ihan syvältä! Kuvitelkaa nyt, miten tylsää on voittaa vaalit, kun on ainoa ehdokas! Ja lehdistökään ei kritisoi. Tulee ihan Sauli Niinistö fiilis. Whoa. No ne sentään rakastaa ja kunnioittaa sua siellä. Ei rakasta, ne pelkää ja vaikenee! Tiiäks, toi riittäis mulle ihan helvetin hyvin. Jos sä et tuhoa Pohjois-Koreaa, niin minä tuhoan! These negotiations not went the way they were sinä teet thinking. sen, niin minä tuhoan sitten Amerikan. Herrat, nyt seis, laitetaan This is nämä such an salkut saman interesting tien pois. idea concept for Minusta this. kuitenkin tuntuu, että maamme alkoi kuitenkin lähentyä toisiaan. Molemmat sanoivat kivoja asioita toisistaan ja nyt te taas viittaatte toisistanne jotain järjetöntä. Mä en ymmärrä, miksi mä jaksan teidän kanssa. Alan olla todella kypsä tähän. Mutsis oli kypsä. Oh. Sun mutsis on edelleen! Sun mutsis näki nälkää. No, sun mutsis ei todellakaan! Sä oot lyhyt ja läski. Sä oot vanha ja oranssi! Hei. Oh, that was excellent. Again, like, really enjoying this Finnish satire. Like, the thing about satire is how it plays with the truth. It's like this caricature, not just of the people themselves, but the situation. Although this is like almost, it's like a very like unbelievable situation. The thing with someone like Trump and Kim Jong-un is you don't know if that could actually happen because of their lack of intelligence. Like, it's a very interesting idea to see like Donald Trump being jealous of North Korea, to be wanting to be the leader of that country as well. You see them playing that stupidity very well, like Obama just being like, I don't know what's going on here, I gave up with these two children. An interesting situation, very funny. I love the impressions, not just Donald Trump. That Kim Jong-un was super funny, just like overly emphasizing everything he's saying, giving it like more aplomb. But tell me what you think about this. Recommend from more from Put House. I'm really enjoying what I've seen so far from it, and yeah, I'll be checking out more soon. Thanks.